Mä oon aina sanonut, että opiskelubileet ilman hassuttelijaa, niin ne joku käymällä ilman vessapaperia. Se ei vaan toimi. En mä itse tätä roolia valinnut. Se valitsi mut. Kyllähän mä tiesin, että tää tulee joskus loppumaan. Mut en mä arvannut, että se kävis näin aikasi. Mä valmistun. Tätäkö tässä nyt haettiin? Mut onneksi mulla on vielä yksi mahdollisuus. Yksi. Ja viimeinen.